Terve. Lähin urkkipuistoon taas vähän ulkoiluttaa kameralta. 19. päivä kesäkuuta tai joku semmonen. Ja Kaittajärven parkkipaikalle tulin eilen autolla ja lähillä työtä myöten kävelee. Seuraava iltapäivä 3 aikaa ja vettä tuli läpi yön. Pari kilsaa pääsin eteenpäin ja tässä on. Huonosti nukutun yön jälkeen nälkä jo lopulta ylös ja nyt sitten kamat kasaan ja kohti tunturia. Tarkoitus vaihtaa päivärytmi semmoiseksi, että yöt kuljetaan ja päivät nukutaan. Toivottavasti ei ole sadepäivä. Katsotaan miten onnistuu. Nyt on maisemat muuttunut vähän avoimemmiksi jo. Matka jatkuu kohti Kuotmuttipäätä ja Kaarnepäätä ja tarkoitus mennä Sarvioojan latvoille jonnekin. Tekee seuraava leiri. Ja aamuun asti on tarkoitus kulkea. Jos ensimmäinen yö olikin vähän harmaa ja märkä, niin tää on oikeastaan just sitä, mitä mä täältä lähdin hakemaan. Et näyttää menevän ihan mukavasti. Sen verran rupes kylmä tulee, että piti kaivaa takki, pitää pientä taukoa. Kellokin lienee jotain yli 9 jo. Matka jatkumaan.
täältä näyttää kesäyö tunturissa. Juhannukseen on muutama päivä, keskiyöhönkään ei kovin pitkä enää. Olevan nätti ilma. Ja kyllä huomas nukkuessakin, ei voinut makupussissa olla, oli sen verran kuuma. Nyt sitten kaffen keittoon. Tuli sen verran hyvin nukuttua, että silmät ei oikein auki vieläkään. Aina ollut vähän tämmöset askeettiset eväät. Pikakahvia. Ainoa tarkoitus on, ettei sitä pääsärkyä iske, mikä kolmantena päivänä yleensä tulee. Vaikka se kyllä häviää aika hyvin tuohon yleiseen kolotukseen. Nytkin on hartiat vielä ihan jäänyt. Sama juttu vähän reisissä.
Yksi hienoin metsä täältä kun löytyy. Mä oon ihan yllättynyt. Semmonen pieni puru ja koskea toisensa perään. Ja sitten hetki sitten nähty ohdakusperhonen, niin en ole uskonut niitäkään näin pohjoisesta löytää. Sitten kun se matkaa vielä puroa ylöspäin ja sitten kun alkaa vesi loppuun, niin sitten vielä ruokaa. Ja jo ehkä sitä kaikista parasta herkkuu kulkee. Käy vähän niin kuin jalan päälle. Mutta tietysti nämä maisemat on kyllä ihan, että tätä varten tänne kyllä kannatti tulla. Nyt on retki eräänlainen päätepiste. Nyt ollaan perillä. Kello on pitkälti yli puolen yö ja tuolla kivikossa rymymisen jälkeen on kiva ottaa vähän rysinä.
puhutaan Sotavaaranojan vartta pitkin kohti Aittajärveä, kun me on 2 päivää aikaa varattu. Pitäisi ehtiä hyvin eikä tullut. Vuorokauden on ollut satamatta, siis satanut, ja nyt on ollut muutama tunti satamatta. Ja vuorokaudeksi on luvattu taas sattua. Näillä mennään. Hyvää huomenta. Yritän heräillä tässä viimeiseen aamuun. Sadetta ropisee vieläkin, kattoon kuuluu varmaan, ja juhannus sunnuntai menossa. Retken viimeinen päivä on lähes käyntiin. Mä oon Sotavaaranojan varressa. Mä tulin tänne tuota Pälkkimajan laavulta eilen. Ja sadetta ei sit eilen tullutkaan, vaikka luvattiin ennen kuin illalla vasta. Sumusta oli, jotain tuli kuvattuakin. Nyt sitten tuossa vieressä pauhaa yksi urkkipuiston kuvatuimpia koskia, ja siitä varmaan tulee jotain koitettua. Ja sitten Sotavaaranojan vartta alas ja Suomujoelle ja Aittajärvelle ja siitä Kahlaamon yli ja kotiin.
keskeltä polkua löytyi tommonen. Ahtaiskohan olla karhun paska. Sitten edessä viimeinen rytistys. Kalsari keikka. Vettä on tuolla puoleen reiteen kuulin aamulla. Katsotaan kuin menee. Sitten on taas varpaat huudeltu ja voisi tehdä vielä viimeisen ruuan.